Stetoskooppi ready. Mä tuun nyt kaapista. I've been really trying, baby. Trying to hold back this feeling for so long. And if you feel like I feel, baby, come on. Yeah, come on. Eli tiesit tätä sitä. Ennen kuin te menitte. We're all sensitive people with so much to give. Understand me, sugar. Since we've been here, I love you. There's nothing wrong with me loving you. Baby, don't know. No niin, hyvät naiset ja herrat. Siinä oli pientä esivappua. Mutta suurin osa teistä tuntee mut ja tietää, että mä en tykkää kertoa tarinoita enkä tykkää esiintyä, niin mä oon kutsunut tänne bändejä vuosikymmenien saatolta ja menee hetki, niin mä käyn kattoo tuolta backstagelta, että löytyykö. Pieni hetki. No niin, tässä odotellessa niin toisen mikki myös ääntä tää. Toinen puhemikki täällä toimii varmastikin. Täällä näin, kyllä kuuluu, hyvin kuuluu. Elikkä nyt tässä on semmonen tilanne, että Janne joutui lähteen. Ja joudutaan nyt soittamaan tälle seuraavalle esiintyjälle, koska hän on vähän myöhässä. Tässä oli tarkoitus, että tässä tulee tämmönen potpuuri, joka on hyvin hauska sitten ja kaikki tulee sitten perän jälkeen esiintymään. Se on tosi hauska juttu. Niin, soitetaan nyt tälle seuraavalle esiintyjälle. No niin, onks meillä linjoilla siellä seuraava kaveri? Täällä Arne Tanninen, Washington. Okei, Arne, ootko jo lähimailla? Tässä ollaan jo vähän myöhässä aikataulusta, mutta odotetaan piakkoin esiintymystäsi. Minä tunnen Janne Ohrelahden oikein hyvin. Janne on vuonna 70-luvulla tykästynyt amerikkalaiseen rockabilly-musiikkiin. Oikein rockabilly-musiikkiin, eli osaatko Arne vähän kertoa, minkälaista seuraavaksi on mahdollisesti tulossa? Saattaa olla, että tunnette seuraavan esiintyjän. Orkesterin nimi on Matchbox. Matchbox. Se puhelin. Joo, hetken päästä kun saadaan puhelin vaan käsiin tässä, niin soitetaan sitten
seuraavalle henkilölle, joka saattaa taas tietää, koska nämä katkee vähän nyt. No niin, nyt on yhteys. Elikkä kukas meillä on linjoilla? Meillä potpuri vähän pätkii tässä nyt, että... Täällä on Andy McCoy from Helsinki, Finland. Have a good evening. Andy, terve, terve. Kuule, muistatko silloin, kun soiteltiin yhdessä silloin? Vuonna 1995 stadin Kaiparissa vappuna tapasin Jannen ja se kertoi mulle silloin klippajutuja. Se sanoi, että 80-luvulla se oli aika heavy rock and roll. Heavyhän oli 80-luvulla nousevassa. Kyllä. Silloin laulettiin rumista sanoista, mutta ei hiffattu eikä skaffattu, mistä sit oikein bonjattiin, mut nyt tulee AC/DC. Näin, seuraava esiintyjä odotellessa. Soitetaan nyt. Täällä Arne Tanninen, Washington. Terve Arne. No, oliko sulla seuraava esiintyjä? Nyt ollaan oikeasti vähän myöhässä tässä, että vois pikkuhiljaa pistää sitä esiintyjää paikalle, nimittäin tämä potpuri on nyt mennyt poikki tässä, onko 3. kertaa jo? Vuonna 1995 vietin perheeni kanssa lomaa Itävallassa, Tirolissa. Tutustuin siellä alppilaisiin ja tutustuin siellä myös Janneen. Janne rakastaa alppimusiikkia. Alppimusiikki on varmasti monelle täällä tullut tutuksi, nimittäin herra Huu-joukkue ryhmittymä on hyvin vahvasti tänne istuutunut paikalla. Koska Itävallassa ei kukaan orkesteri oikeasti soita musiikkia. Kaikki on playback ja artistin nimi on aina DJ. Niin haluamme tänään esitellä teille DJ Ötzi. Auf mein Auto, dann bin ich in Stuhlbad bei Amona, der Landsee, weil dort Baumbergen im Himmel an Leinwand nicht steht. Oh, eine Ski-Boy, weil Skifahren und Island reisen. Östlich, Flusslich und Reitlich unter der Huttuch. Ja! Oh, ich liebe die alle. Sie sind alle so schön, super, leichter. Das ist alles hier mit mir. Wir die sehen uns weiter. Und nächstes Jahr kommen sie noch wieder. Und vielleicht bringen sie den Ski mit auf.
Tschüss, bis bald. Aha. Wir wollen ötsi. Ja, grönsyn ötsi. Elikkä otetaan nyt puhelua taas seuraavalle henkilölle, joka saattaa tietää Potpuurin seuraavan esiintyjän. Halo, kukas meillä oli? Hipatekse semmoisen jutun, että Ritari S alkoi Suomen telkkarissa jo 80-luvulla, mutta se saatanan karvajätkä esiintyi Saksan stageilla vielä 2000-luvulla ja se oli ihan super mega star siellä. Tarkoitat varmasti David Hasselhoffia. Se brukas sanoa, että don't hassle the hoof. Aivan. Ritari S-hän on tullut tutuksi nyt uusilla kanavilla uudemman kerran, uusilla jaksoilla. Kannattaa katsoa. Se on aika vanha jätkä, mutta se aina vaan etsii vapautta ja nyt tulee don't hassle the hoof, you're looking for freedom. One morning in Tucson 20 years ago, I was born a rich man's son. I had everything that money could buy, but freedom I had none. I've been looking for freedom. I've been looking for love. I've been looking for freedom. Even pleasure songs. I've been looking for freedom since I left my hometown. I've been looking for freedom. It can't be found. I headed down the track, a baggage on my back. I left the city far behind. Made my heavy load, tried to find a piece of my mind. Gotta say you'll be sorry, son, if you leave your home way, and when you realize that freedom money's high, you can run it home. I'll be dead. Looking for freedom, baby, looking for love. I've been looking for freedom in the treasure zone. I've been looking for freedom out of my hometown. I've been looking for freedom, seen it can't be found. Thank you. I'll go and fetch Janne. He's in the backstage. Yeah. Nice lady. Se oli vähän niinku siinus. Okei. Davidille ja muille esityille. Ilman tavlaa nyt! One more song! Asere hei, me tunnen hemmetin seuliin noua, paha piani puki emme pididipi. Agare hei, kaikki ylös me tunnen ja syvää. Mennään baariin.